Hyvä, kiitos Juhana. Mä oon tosiaan Mikko Huovila ja on STM tuolta digitalisaatio- ja tiedonhallintayksiköstä. Ja siellä tehnyt nyt tähän niin kuin sotatietojen toissijaiseen käyttöön ja erityisesti tähän niin kuin sote-uudistukseen liittyviin siltä osin niin liittyvää valmistelutyötä ja arkkitehtuurityötä viime vuodet. Ja vähän tässä esityksessä nyt niin kuin taustutan tätä kokonaisuutta, että sitten noissa muissa esityksissä tulee ehkä enemmän konkreettisemmin nyt sitä sitten, että mitä toisaalta toivo-ohjelmassa lähdetään tekemään ja miten sitä sitten tuetaan. Vähän aluksi ihan vaan tätä niin kuin sote-uudistusta, että nämä on sinänsä kaikille tuttuja asioita, että miksi me uudistamme sotea. Väestö ikääntyy, tarvii palveluita enemmän, meidän palvelut on hajallaan, palveluja saadaan vähän väärää aikaa väärässä paikassa ja meillä on aika isoja ongelmia niin kuin kuntapohjaisen rahoituksen kanssa. Ja jos me mietitään niin kuin näitä niin kuin tämmöisenä tiedollisina kysymyksinä ja tiedolla johtamisen ja ohjauksen kysymyksinä, niin noissahan aukeaa aika isoja asioita noiden takaa. Eli meidän pitäisi aika hyvin ymmärtää se, että mistä nämä ilmiöt johtuu ja mitä niille voitaisiin tehdä. Ja tämmöistä kolmiokuvaahan on usein niin kuin käytetty, että meillä on näitä tiedon tarpeita vähän erilaisia eri tasoilla, että me täällä valtion tasolla niin katsotaan aika ylätasoisesti ja yritetään ymmärtää, miten tuo kokonaisuus toimii. Tuossa on kohta erillinen esitys tuosta alueiden vertailusta ja arvioinnista, joka pitkälti tuottaa sen tiedon, jota valtio sitten käyttää. Järjestämisen tasolla pitäisi ymmärtää sitä alueellista kokonaisuutta ja sitten toisaalta niin kuin tuottamisen tasolla niin kuin ehkä yksittäisten tuotantoyksiköiden johtamisen näkökulmasta. Ja ehkä se olennainen nyt iso niin kuin ajatus tässä takanahan on se nimenomaan tämän järjestämisvastuun kokoaminen isompiin käsiin ja järjestämistehtävän terävöittäminen. Kai se yksinkertaistettuna se järjestämistehtävä tarkoittaa sitä, että on joku, joka katsoo kokonaisuutta ja ohjaa sitä kokonaisuutta yli niin kuin yksittäisten tämmöisten niin kuin tuotantoyksikkörajojen tai vaikkapa kuntarajojen. Ja meidän sitten iso tiedonhallinnan haastehan on se, että miten meillä on se sama tieto, joka menee tämän läpi tämän koko kolmion, että se olisi riittävän yhdenmukaista. Ja viime kaudellahan siellä järjestämislaissa puhuttiin tämmöistä vähimmäistietosisällöstä, että meillä on tietty tietojoukko, joka syntyy tuotannossa ja menee järjestämiseen ja menee tuonne niin kuin kansalliseen arviointiin asti. Ja sanoisin, että tämä on meidän nyt ehkä se suurin haaste, että ei saa käydä niin, että me kehitämme tiedolla johtamista tuottamisen tasolla, järjestämisen tasolla ja sitten tehdään näitä kansallisia arviointeja ja sitten se tieto ei ole keskenään yhdenmukaista. Pahimmillaan me ollaan semmoisessa tilanteessa, että tässä uudessa menettelyssä, jossa valtio ja alueet käy näitä keskusteluja, niin menee se keskustelu siihen, että kiistellään siitä, että kenen luut on oikein. Ja nyt meidän täytyy päästä siihen, että kaikilla näillä toimilla, millä mennään, niin me saadaan riittävän paljon sitä yhteistä tietoa. Että se sama käsitys on jaettu joka paikassa. No sitten vähän hypätään tänne maakunnallisen tietojohtamisen kehittämiseen. Tuossa sen jälkeen, kun keväällä jo toi hallitus oli kaatunut ja vaalit oli pidetty, niin 6.6. pidimme tässä samassa salissa tämmöisen seminaari vähän näiden samojen asioiden äärellä, ja siinä tilaisuudessa julkistettiin tämmöinen tulevaisuuden tietojohtaminen maakunnissa raportti, missä oli siis ollut konsulttifirma ja muutama korkeakoulu tekemässä selvitystä siitä, että miten se, minkälaisia tarpeita siihen asiaan liittyy, ja siinä myös on tehty semmoinen niin kuin arviointimalli, näistä ehkä lisää vähän tuossa Sotedigin esityksessä. Mutta että siellä on muutamia tosi hyviä musta jäsennyksiä ja kuvia, ja suosittelen kaivamaan sen raportin kyllä, jos tämän asian äärellä on. Ja nämä on sitten nostettu, nämä asiat, jotka tässä kalvolla on, niin sen tutkimushankkeen aikana, että tämmöisiin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota. Ja ehkä nyt olennaista tässä on se, että tavallaan jako nyt neljää tuommoiseen isoa laatikkoa, että meidän pitää pystyä tekemään parempia päätöksiä sen tiedon nojalla,
Me pitää pystyä esittämään sitä tietoa paremmin. Me pitää kyetä se tiedon hallinta ratkaisemaan niin, että me kootaan ja luokitellaan ja ties miten varastoidaan sitä tietoa. Ja sitten vielä se on tämmöinen niin kuin järjestelmäkysymys ja vieläpä viimeisenä ehkä ihan niin kuin kirjaamiskäytäntöjen kysymys. Ja tässä on nyt sitten nostettu noihin laatikoihin niin liittyen, että tämmöisiä kehittämiskohteita meillä tässä maassa selkeästi tällä alueella on. Ja nyt sitten, mä kohta puhun muutaman sanan näistä valtionavuista, niin tämän tyyppisiä asioitahan sinnekin on ohjeisiin kirjattu, että mitä nyt sitten valtio voisi rahoittaa, että asioita laitetaan kuntoon. No edellisellä hallituskaudellahan tehtiin aika paljon valmistelua, ja sitähän on mahdollista niin kuin hyödyntää suhtkin mittavasti. Tämä maakuntien vertailu ja arviointi, siitä Kimmo ja Satu ehkä kohta puhuu, niin meillä on luotu tämä kuvamittaristo, joka muodostaa tämmöisen yhtenäisen tavan seurata asioita, ja THL-arviointitoiminto tekee nyt tämmöisiä asiantuntija-arvioita siitä, että missä ne alueiden tilanteet on, ja tämähän on jo iso juttu tässä maassa, että meillä ei ole koskaan aikaisemmin tehty tämän tyyppistä, että nyt on niin kuin luotu tietyt kriteerit, joilla voidaan vertailla sitä, missä mennään. Ja tätä on tarkoitus jatkaa. Sitten toisaalta tänne niin kuin alueellisen tietojohtamisen puolelle, niin sinnehän tehtiin jonkin verran erilaisia niin kuin selvityksiä niiden alueiden omasta tietojohtamisen tilanteesta ja minkälaisia tietojärjestelmän ratkaisuja pitäisi tehdä. Ehkä sieltä nyt kaikkein voimakkaammin on noussut tämä tämmöinen NS-järjestämisen tietomallityö, jossa luotiin semmoinen kehikko, että mitä tietoa se järjestämisvastuullinen sitten tarvitsisi siihen omaa tehtäväänsä. Ja mun käsitys kuitenkin on, että se kehikko hyväksyttiin aika laajasti niin kuin alueella ja otettiin työn pohjaksi, joten sen päältä on, niin kuin, on hyvä lähteä sitä sitten syventämään. No sitten tämmöistä kuvaa mä taisin esitellä jo silloin niin kuin viime kesänä, ja tämä ei ole musta mitenkään niin kuin vanhentunut. Eli meillä on, voidaan niin kuin katsoa, että missä me ollaan nyt, ja vähän miettiä, että mihin me haluttaisiin, että meidän pitäisi mennä, ja lähestyy tätä asiaa niin kuin tekniikan ja sitten toisaalta niin kuin tiedon yhdenmukaisuuden näkökulmasta. Eli peruskysymys on se, että halutaanko, että meillä on se johtamiskäytettävä tieto, niin paikallista vai onko se riittävän yhdenmukaista, jotta me saadaan vertailukelpoisuutta ja sitten se, että lähdetäänkö me tekemään sitä tekniikkaa jokaisella tuottajayksiköllä tai järjestämisvastuullisella vai mikä ikinä se on se taho vai tähdätäänkö me jotenkin niin kuin yhteiseen tekemiseen. Siitä muodostuu nyt sitten tämmöinen niin kuin ikään kuin nelikenttä. Ja mehän ollaan oltu niin kuin tähän asti aika voimakkaasti tuolla vasemmassa alanurkassa. Se, miten kunnat tällä hetkellä johtaa tai sairaanhoitopiirit johtaa tai vaikka yksityisetkin toimijat, niin hyvin pitkältihän se tieto on määritelty hyvin niin kuin omalla tavallaan. Eli vertailukelpoisuus on heikohkoa ja jokainen on melkein tehnyt niitä omia ratkaisuja. Ehkä viime vuosina niitä on nyt sitten ruvennut tulemaan vähän enemmän. Erityisesti taloustiedothan on sellainen, että jos laitetaan tuosta nyt rinnakkaan pari kuntaa ja kysytään, että mihin te euronne käytätte, niin ne ei ole kovin niin kuin vertailukelpoisia, jos on vertailukelpoisia ollenkaan. Ja jolloin me ollaan ehkä semmoisessa tilanteessa, että me joudutaan ihan oikeasti nyt miettimään, että miten se kehittäminen tästä eteenpäin vietäisi, että me saadaan se vertailukelpoisuus. Ja siinä ehkä sitten tulee niin kuin kysymys siitä, että miten me määritellään se tieto, Ja onko meidän tarve myös edetä niin kuin teknologian mielessä yhteiseen suuntaan. Ja ikään kuin tästä näkökulmasta me on niin kuin lähdetty siitä, että nyt näillä valtionavustuksilla ei lähdetä tukemaan ikään kuin tätä sirpaloitumista enää enempään, vaan että ne, jotka tulee niitä sit saamaan, niin ehdoksi tulee se, että pitää sitoutua erilaisiin kansallisiin niin kuin määrittelyihin ja raportoinnin malleihin. Ja siinä varmaan sit tulee nyt sit se kysymys, että kuinka paljon sitä ja olemassa olevaa niin kun teknologiapohjaa pystytään hyödyntämään ja missä kohdassa olisi järkevää niin kun edetä jotenkin yhdessä. Ja tässä varmaan on vähän eri variaatioita niin kun eri alueiden ja toimijoiden välillä. Eli me siis tiedämme, viime kaudella tehtiin tämmöisiä kustannusarvioita, että jos tehdään tämmöinen niin kun kansallinen ratkaisu näihin, niin sehän tulee pidemmän päälle huomattavasti edullisemmaksi. Mutta sitten samaan aikaan niin meillä on tehty jo aika isoja investointeja eri paikkoihin, eihän niitäkään ole mitään järkeä niin kuin saman tien ajaa alas.
Eli jos me ei mennä niin kuin teknologian mielessä yhteiseen tekemiseen, niin vähintään pitää päästä tuossa tiedon vertailukelpoisuudessa sit niin kuin samalle tota asteelle. Mutta niin kuin noista plussista ja miinuksista näkee, niin onhan näissä niin kuin aina puolensa ja puolensa, että et voidaan saada yhdenmukaistamisella varmaan niin kuin kustannustehokkuutta, mutta sitten se voi myös niin kuin jäykistää tekemisiä. Ja kun sitten taas tuolta sisältö niin kuin toisinpäin ajateltuna, niin sitten taas ne alueet, jotka on niin kuin, ei ole niin pitkällä näissä asioissa, niin heitähän tämmöinen niin kuin yhteinen tekeminen hyödyttäisi todennäköisesti aika paljonkin. No sitten yksi iso asia on nämä tietosuojakysymykset. Tietosuoja-asetus on ollut voimassa jo jonkun aikaa ja sote-tietojen toissijainen käytön laki meni myös viime keväänä läpi, joka siis tarkoittaa sitä, että pitää pystyä oikeasti näyttämään se, että tietosuoja-asetusten mukaisesti toimitaan. Ja tämä on nyt ihan nämä periaatteet, mitkä tässä on, niin nämä on suoraan niin kuin tietosuoja-asetuksen mukaiset tietosuojaperiaatteet. Ja täällä ehkä niin kuin muutamia asioita, jotka on oikeasti tosi tärkeitä huomioida, että se tietojen käsittely on lainmukaista, eli pitää pystyä perustelemaan sieltä toisiokäyttölaista käsin tämä. Toisiokäyttölain 41 pykälä on tämä tietojohtaminen, ja siellä on pitkät perustelut sille, että miten sen mukaisesti voidaan toimia. Siihen on niin kuin syytä tutustua. Sitten ehkä toinen merkittävä asia on toi tarpeellisen tiedon käsittely, eli siellähän on tämä niin kuin NS-minimointisäännös, että tietoja saisi käsitellä enempää kuin aidosti on tarpeellista. Eli aika paljonhan tässä nyt on semmoista niin kuin puhetta, että kippaamme kaikki tiedot altaaseen ja sitten sieltä ongimme jotain, niin se on syytä peilata niin kuin nyt näitä vasten. Ja sitten tuolla on myös esimerkiksi tämä, että säilytettävä niin kauan tunnisteellisen kuin oikeasti tarpeen. Onko meidän tarpeen säilyttää tietojohtamista varten niin kuin kuinka pitkän aikaa esimerkiksi henkilötunnustasoisena niitä tietoja. Ja tietosuojavaltuutetun toimiston sivuilla on tosi hyvä tämmöinen niin kuin infopaketti näiden niin kuin tietosuojariskien arvioinnista, ja siihen kyllä niin kuin suosittelen tutustumaan. No sitten vähän valtionavustuksista tähän liittyen. Hakarin Karilla oli aamupäivällä musta yleisesitystä siitä, että miten tätä valmistelua nyt tuetaan, ja siellähän on nyt näitä niin sanottuja tämmöisiä koreja tai osa-alueita, että mihin sitä rahaa voi antaa. Ja tämä tietojohtaminen on kytketty nyt tämän niin kuin johtamisen ja ohjauksen kehittämiseen. Eli ajatuksena se, että kun lähdetään valmistelemaan sitä alueellista johtamisjärjestelmää, niin tämä tietojohtaminen kytketään siihen kylkeen, eikä välttämättä niinkään semmoisena ICT-kysymyksenä. Ja me nyt tässä valtionapukuviossa edellytetään sitä, että tietojohtamista oikeasti kehitetään maakuntatasoisesti ja pitäisi saada joku semmoinen niin kuin alueellinen suunnitelma, että miten me aiomme ottaa tämän haltuun. Ja mä viittasin äsken siihen keväiseen tai alkukesän maakuntien tai tulevaisuuden tietojohtaminen maakunnissa raporttiin, niin siinä tosiaan on tämmöinen nyt sitten arviointimalli, jolla voi sitä omaa kypsyystasoa arvioida, niin lähtökohta on se, että ne, jotka tulevat saamaan tämän rahoituksen, niin heiltä tullaan vaatimaan, että se arviointi pitää tehdä ja sen pohjalta sitten tehdä suunnitelma, että miten tämä kokonaisuutena otetaan haltuun. Ja sitten toinen osio, mikä tähän liittyy oleellisesti, on se, että virtahankkeista kohta kuullaan lisään, niin tähän toivo-ohjelmaan sitten kytketään nämä tekemiset. Eli ne, jotka saa rahoitusta, niin pitää sitoutua sitten siihen kehittämisyhteistyöhön, ja tässä tärkeää on, että me sillä varmistettaisiin sitä niin kuin tietojen yhdenmukaisuutta. Ja Sotedigi-yhtiö tulee tähän nyt semmoiseksi koordinaattoriksi, joka sitten pyörittää tähän liittyviä verkostoja ja sitä yhteistyötä, ja on sitten sovittu, että nämä meidän kansalliset toimijat THL etunenässä, niin sitten tulee mukaan niihin yhteistyökuvioihin. Eli ei niin, että meillä olisi täällä sitten kansallista päästä kovin montaa eri niin kuin tämmöistä niin kuin rakennettavaa, koetettaisiin tehokkaasti hyödyntää sitten niitä verkostoja, jotka tähän syntyy. Ja sitten liittyen tuohon äskeiseen kysymykseen sit niistä tietojärjestelmäratkaisuista, niin siinä pitäisi sitten arvioida sitten sitä, että mikä sen alueellisen kannalta on niin kuin järkevää, että onko siellä jotain, mitä voitaisiin hyödyntää, vai olisiko järkevää, että lähdettäisiin tekemään tämmöisiä niin kuin yhteishankintoja Sotedigin kanssa, joka todennäköisesti tulee sitten niin kuin huomattavasti kustannustehokkaammaksi. No sitten vielä
tämmöinen kysymys, mistä tulee aina välillä, että sanotaan, että te vaan haluatte koko ajan lisää sitä tietoa, mutta kun se henkilökuntakin kirjaa koko ajan vaan enemmän ja enemmän ja työaika menee niin kuin sen tyyppiseen, niin ehkä tämmöinen niin kuin pohdinta nyt sitten tästä, että onko meidän niin kuin mahdollista laajentaa tätä tiedontuotantoa ja nostaa sen laatua ja ajantasaisuutta ja samaan aikaan niin kuin miettiä, että voisiko tätä kirjaamista vähentää. Mä oon tämmöisellä koittanut tätä vähän niin kuin kuvata, että mikä tämä meidän nykytilanne ehkä haaste on. Ja tuossa on vähän tuommoisia niin kuin ikään kuin prosessivaiheita siitä, että mitä tähän tiedonhallinnan kokonaisuuteen tältä osin liittyy. Eli tunnistetaan ensin tietotarpeita, määritellään jotain, kerätään se tieto jotenkin, säilytetään ja organisoidaan, analysoidaan ja sitten hyödynnetään johonkin. Ja tässä on niin kuin kolme tällaista perusputkea. Meidän asiakas- ja potilastietojen käsittely me tunnistetaan ihan niin kuin siinä ensisijaisessa käytössä, että asiakkaasta ja potilasta pitää kirjata jotain. Meillä on tehty hyvin pitkä työ, THL 15-20 vuotta vääntänyt meille asiakas- ja potilastietojen määrittelyä, ja niitähän on terveydenhuollossa aika laajasti otettu käyttöön ja sosiaalihuollossa jo nyt vähitellen. Ammattihenkilöt kirjaa niiden mukaisesti niihin järjestelmiin. Sitten ne tallennetaan asiakas- ja potilastietojärjestelmiin ja sieltä kantaan, ja sitten niitä tietoja hyödynnetään sit siellä palveluissa. Sitten meillä on toinen pitkä putki, tehdään tämmöistä niin kuin kansallista tilastointia ja rekistereitä, näillähän on vuosikymmenten historia. Niissä on omat määrittelyt, miten ne tiedot sinne rakentuu. Pahimmillaan käy niin, että ammattihenkilöt joutuu kirjaamaan johonkin erilliseen tilastointiikkunaan niitä varten. Tiedot tallennetaan samaan asiakas- ja potilastietojärjestelmään ja erillisesti sitten kerätään tuonne kansallisiin rekistereihin. Niissä syntyy tilastoja, erilaisia analyysiä, arviointeja, niitä sitten käytetään erilaisiin ohjauksen, valvonnan, tutkimuksen, johtamisen tarkoituksiin. Ja sitten meillä on ehkä vielä kolmas putki, että jokainen palvelunantaja sitten tunnistaa, että me tähän johtamiseen tarvittaisiin jotain ja tekee niihin määrittelyä, erityisesti tämä talouspuoli täällä niin kuin näkyy. Voi olla, että siitä seuraa taas jotain lisäkirjaamista sen niin kuin organisaation näkökulmasta. Menee sinne samaan järjestelmään ja sitten niitä laitetaan johonkin alueellisiin tietoaltaisiin ja tietovarastoihin ja tehdään jotain omia analyysejä, raportteja, analyysejä niistä ja sitten käytetään siihen omaa johtamiseen. Ja oikeastaan neljännenkin putken tähän voisi piirtää, se ei tuossa ole, ja se on ehkä meiltä niin kuin taloustietojen keruu, jonka Valtiokonttori on nyt sitten niin kuin rakentanut ja siinä on lailla. Eli on tietyllä tavalla määritelty tiettyjä asioita ja sitten kuntien pitää toimittaa tiettyjä taloustietoja. Ja se, mikä tässä on niin kuin kestämätöntä, on erityisesti tuo tiedon keräämisen kohta, että et meidän ammattihenkilöillä on muutenkin aika aikataulu tiukilla, niin ne joutuu tekemään niin kuin päällekkäistä työtä ja kirjaamaan samoja asioita moneen kertaan. Ja tästähän on puhuttu vaikka kuinka pitkään, että siellä on niin kuin aika merkittävästi mahdollista saada niin kuin työajan vähenemään. Viime keväänä laskettiin, että jos vähän vajaa minuutti saadaan pois siitä kirjaamisesta, niin se oli noin 15 miljoonaa euroa vuodessa, mikä säästyy sitten työaikana. No, onko tätä mahdollista korjata? Ja ehkä se ideaali tavoitetila olisi semmoinen, että meidän pitäisi tunnistaa nyt nämä kolme putkea niin kuin kokonaisuutena. Miten ne on ne aidosti ne tietotarpeet, harmonisoida ne määrittelyt silleen, että samaa asiaa ei kysytä moneen kertaan eri tavoilla, eri luokituksin koodein. Ja silloin ne on näppärä toteuttaa sinne järjestelmään, että ne vaan kirjataan kerran. Ja ammattihenkilöt lähtökohtaisesti kirjaa aina siihen ensisijaiseen käyttötarkoitukseen, että kun se hoitaa potilasta tai antaa asiakkaalle jotain palvelua, eikä tarvitsisi miettiä tämmöisiä erillisiä käyttötarkoituksia. Joka sitten tarkoittaa tänne tiedon säilytys- ja organisointipäähän ei ehkä ihan niin paljon muutoksia, mutta ehkä tässäkin se merkittävä nyt sitten olisi, että jatkossa päästäisiin nyt siihen, että nämä kansalliset rekisterit niin kuin muodostettaisiin kannan kautta. Tuolla alueessa pääsi ihan varmasti tarvitaan niin kuin erilaisia ratkaisuja, mutta se mikä tässä on olennaista on saada tuo alkupää nyt niin kuin kuntoon. No, miten tähän voidaan nyt sitten päästä, niin yhteistyön merkitys on tosi suuri. Eli me tiedetään, että tässä on tosi paljon tekemistä, erilaisia vaatimuksia on eri suuntaan, ja tämähän ei onnistu, jos ei meillä ole niin kuin semmoinen hyvä yhteistyömeininki. Eli se, että me onnistutaan tässä koko sote-uudistuksessa, niin se ei varmasti onnistu, jos ei ole riittävän hyvää tietopohjaa kaikkien niiden isoiden niin kuin haasteiden
taklaamiseksi. Ja nämä kehittämistoimet varmasti niin kuin kohdistuu nyt vähän niin kuin kaikille eri tasoille. Et ihan sieltä ammattilaista alkaen sieltä niin kuin kirjaamisesta. Me tarvitaan sinne palvelutuotantoon yhteisiä pelisääntöjä. Järjestämisen vastuullisilla on tosi iso vastuu siitä, että se koko kenttä toimii riittävän samalla tavalla. Ja sitten aika paljon lentää palloa nyt tänne meidän niin kuin kansallisille viranomaisille, että asioita ohjataan ja koordinoitaan aidosti samaan suuntaan. Ja tähän ehkä vähän sitten niin kuin koitin vähän koostaa nyt tätä, että mikä tämä niin kuin kenenkin rooli on. Ja tässä nyt ennen kaikkea nyt sit näkyy tämä niin kuin THL ja alueiden niin kuin iso vastuu tästä kokonaisuudesta. Että THL on nämä omat niin kuin alueelliset arviointitehtävät ja perustilasto- ja rekisteritoiminnan tekemiset, mutta siellä on myös erilaista niin kuin siihen liittymää uudistamistarvetta. Ja ehkä se kaikkein suurin asia on, että THL niin kuin lakisääteinen tehtävä on huolehtia näistä määrittelyistä ja sen tietoarkkitehtuurin eheydestä. Ja siihen liittyy sitten myös kaikki kansalliset erilaiset ohjeet. Ja tuolla myös sitten tämä, että kantaan hyödyntämiseen päästään. Mutta sehän ei ihan kauhean pitkälle riitä, vaikka THL saisikin tämän niin kuin hyvin niin kuin jäsentyneeksi ja saisi nämä selkeäksi, jos ei se toimeenpano sitten etene. Eli alueella sit on aika iso vastuu niin kun huolehtia siitä, että näitä tietojärjestelmiä oikeasti kehitetään. En mä ymmärrä, että onko mitään teknistä niin kun välttämättömyyttä siihen, että meillä on esimerkiksi niin paljon erillisiä tilastoikkunoita tämän päivän niin kun potilastietojärjestelmissä. Et kaikkihan ei siitä huolimatta niin kun muutu siellä käytännössä, vaikka noita määrittelyjä on koko ajan viety niin kun parempaan suuntaan. Et siinä tarvitaan oikeasti niinku ehkä enemmän niinku potkua sinne, että mitä vaaditaan tietojärjestelmätoimittajilta. Mutta siellä myös iso asia on nyt sitten tämä henkilöstön niinku, kouluttaminen ja heidän jotenkin niinku aito motivointi ja sitouttaminen, että näihin asioihin kannattaa satsata. Mutta tästähän me tiedetään myös, että erot on tosi suuria alueiden välillä, että kun toivo-ohjelmaa käynnistettiin noin vähän reilu vuosi sitten ekan kerran, niin suosittelen YouTubesta kaivamaan Siun Soten esityksen tästä niin kuin kirjaamisen kehittämisestä. Että siellä on tehty tosi hyvää työtä siitä, että kun ne saavat välittömästi ammattilaiset palautetta siitä, että he on kirjanneet kunnolla, niin silloin se motivaatiokin siinä niin kuin paranee. Kelan rooli on tietysti merkittävä, että nyt kantapalvelut saadaan semmoiseen tekniseen asentoon, että sieltä pystytään sitten ottaa tietoa näihin tarkoituksiin. Ja täällä tietysti tietojärjestelmätoimittajien merkitys on suuri, eli se, että ne oikeasti nuo vaatimukset sinne viedään. Ja Sotedigi nyt sitten tässä nyt tämmöisenä uutena toimijana, joka voisi sitten auttaa näiden asioiden kanssa, eli toisaalta tuoda semmoista asiantuntemusta ja koordinoida sitten sitä alueellista yhteistyötä ja sitten mahdollisuuksien mukaan niin lähteä toteuttamaan semmoisia tietojärjestelmäratkaisuja, joita kaikki nyt sitten niin kuin yhteistyössä tarvii. Hyvä. Kiitoksia mun puolesta. Kiitoksia, Mikko. Meillä jäi tähän vielä lyhyt 3 minuuttia aikaa kysymyksille. Keskustelua voidaan sitten esitysten jälkeen. Kiitos hyvästä esityksestä, Mia Malmila Kuntaliitosta. Olisin kysynyt sellaista asiaa, että tuo viimeinen dia, joka tuossa äsken oli, niin siitä oleellisena toimijana puuttuu valtiovarainministeriö ja tämä automaattinen talousraportointi, joka myöskin sitten koskettaa sekä kuntia että suurempia alueita. Niin miten näet tämän yhteistyön, että miten se linkkautuisi tähän kuvaan ja ylipäätänsä se yhteistyö sen VM:n tiedonkeruun ja STM:n tiedonkeruun kanssa? Joo, oikein hyvä kysymys. Tästä puuttuu VM sekä Valvira, kumpikin on ihan olennaisia toimijoita. Sinänsä vähän puutteellinen kalvo ja voisi sitä parantaa. VM:llähän on tietysti iso merkitys sille, että VM vastaa nyt niin kuin tulevien maakuntien tämän niin kuin yleisen hallinnon kehittämistä ja ohjauksesta, ja siihen osittain sitten, ja sitä kautta tulee myös nämä niin kuin talousasiat ja taloustiedot. Ja sitten toinen on nimenomaan nyt tämä taloustietojen keruu.
Ja siinä on varmaan vähän sellainen niin kuin haaste sen taloustietojen keruun kannalta, että se mitä sinne valtiokonttoriin kerätään, niin sehän on hyvin niin kuin tämmöistä niin kuin ylätasosta. Se on niin kuin iso loikka tietysti tästä päivästä, että ei kerätä oikein mitään, mutta että se ei oikein taho riittää nyt siihen niin kuin järjestämistehtävän tarpeisiin. Ja siitä on nyt VM:n kanssa käyty keskustelua, että miten me voitaisiin näitä niin kuin lähentää toisiinsa, koska sekään ei ole ehkä kauhean kestävää, että tavallaan tähän tuottamisjärjestämisputkeen niin kuin luodaan jonkunlainen malli, ja sitten se on jotenkin aivan irrallaan se, mitä valtiokonttoria kerätään. Ja tässä on myös sit se, mikä on tehnyt tähän ehkä yhden niin kuin mutkan matkaa, kun tuli taas tämä yksi ylimääräinen sakkokierros tähän soteen, että siinähän oli tulossa jo se maakuntien palveluluokitus niiden tietojen keräämiseen, ja sitähän ei nyt ole pantu käytäntöön, koska siellä on se, nyt tehdään sitten sillä niin kuin kuntien jutulla, ja se on niin kuin mun käsityksen mukaan aivan liian niin kuin karkea. Eli pidemmän päälle siinä on pakko päästä niin kuin, parempaan tilaan. Ja tähän kansalliseen päähän me ei sinänsä STM:nä kerrota yhtään mitään. THL on tosi olennainen toimija. THL tietysti pyrkii tukeutumaan niin paljon kuin mahdollista siihen niin kuin valtiokonttorin keruuseen, mutta on me sitä keskustelua myös sit niin kuin käyty, että mitä sitten, jos se valtiokonttorin keruu jää niin kauhean karkealle tasolle, niin on varmaan painetta sille, että vähintään tuossa järjestämistasolla, en tiedä onko THL:lläkin, ehkä olisi painetta siihen, että pitäisi päästä vähän tarkemmin niihin kustannustietoihin käsiksi. Ja sitten vielä ehkä kolmantena asiana on se, että pitäisi pystyä yhdistämään niitä taloustietoja ja toimintatietoja niin kuin hetutasolla, ja sehän on se valtiokonttorikeruun vähän haaste, että sitten jos ne tulee niin kuin könttänä ja sitten THL laskennallisesti lyö niitä yhteen, niin siinä on yksi meidän niin kuin se riskin paikka sille, että onko kansalliset luvut ja alueiden luvut niin kuin samoja. Mutta nämä on kaikki nyt tunnistettu ja ihan hyvässä hengessä. Viimeksi perjantaina olemme VM-ihmisten kanssa tästä asiasta puhunut. Mutta kalvoa voisi ehkä parantaa. Ja Valvirastahan tähän voisi tietysti vielä lisätä sen, että Valviralla on tietysti niin kuin kaksi roolia. Että se tieto sen valvonnan tukena tuossa taas Markus Henrikssonin esityksessä olla. Mutta Valvirahan on myös se toimija, joka valvoo niin kuin näitä tietojärjestelmiä. Ja on varmaan tietysti hyvä kysymys, että pitäisikö tiukempaa valvontaa olla suhteessa noihin tietojärjestelmätoimittajiin, että Valvirallahan on periaatteessa laissa ja aika paljonkin natsuja siihen asiaan.